Tervetuloa Nokia Areenalle. Nokia Areena toimii sekä Ilveksen että Tapparan kotipesänä ja samoin me toimimme myös kotipesänä Suomen jääkiekkomaajoukkueelle tulevissa MM-kisoissa keväällä 2022. Ensimmäiset SM-liigat ottelut pelattiin viime viikolla, kuten tehtiin sitten myös ensimmäiset yritystapahtumat. Nyt 15. päivä sitten päästään suorittamaan avajaisia ja sen yhteydessä sitten meillä esiintyy Eppu Normaali ja Tampereen Filharmonika. Täältä löytyy 23 erilaista ravintolaa, täältä löytyy hotelli kokoustiloineen. Nokia Areena ja kaikki sen tarjonta on tarkoitettu meille ihan kaikille. Tervetuloa nauttimaan palveluista!